No niin, nyt me ollaan online tai jossain. Eli tervetuloa Kulttilavan ääreen Helsingin kirjamessuilla. Ja minä olen Iida Simes, journalisti ja myös tuosta Rosebudista kirjakauppias, mutta toimittaja on Voimasta. Tämä on siis kulttuuri- ja mielipidelehtien lava. Mutta sitten mennään tärkeimpään asiaan. Tässä on Kirjailijaliiton puheenjohtaja Ville Hytönen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja olet tietysti kirjailija pääammatiltasi ja puheenjohtajuus on tämmöinen erittäin tärkeä luottamustehtävä. Mä otin esimerkin kirjasta. Tämä on tässä näin kirja. Tämä on Eeva Kilven kirja, mutta me ei puhutakaan kirjoista, vaan kirjailijoista. Eli aloita ensiksi siitä, että minkälainen järjestö on Kirjailijaliitto. Eli te ajatte ilmeisesti kirjailijoiden asemaa jollain tavalla, mutta millä tavalla? Joo, Kirjailijaliitto on 1897 muistaakseni perustettu taiteilijajärjestö, joka toimii osin ammattiliittomaisesti, ei ole ammattiliitto, mutta pyrkii vaikuttamaan kirjailijan toimeentuloon ja näkyvyyteen ja tukemaan kirjailijoita. Kirjailijaliitolla on kuutisen työntekijää ja plus minä julkaisemme myös kirjailijalehteä, joka siirtyy nyt verkkoon toivottavasti siitä tulee johtava kirjallisuuslehti sen jälkeen. Ja sitten suomenruotsalaisilla on Författarförbundet. Onko se teidän niin kuin sisarjärjestö? Sisarjärjestö samoin kuin tietokirjailijatkin on. Ja kyllä me lasketaan myös kääntäjien ja tulkkien liitto myös niin kuin tavallaan sisarjärjestöksi. Joo, sanon itsestäni vielä, koska ollaan kultin ääressä. Tämä on siis journalistien tai siis lehtien, pienlehtien, kulttuuri- ja mielipidelehtien lava, että kuulun siis Journalistiliittoon ja myös Suomen PENiin, joka on tämmöinen aivan itsenäinen, mutta sananvapausjärjestö. Ja mekin tehdään kyllä paljon, paljon yhteistyötä Kirjailijaliiton kanssa. Se on erittäin tärkeää. PENin jäseniä ovat siis kirjailijat ja journalistit niin halutessaan. Mutta nyt on tärkeää ymmärtää, että mistä tulee kirjailijan toimeentulo. Tämä on nyt viime aikoina noussut todella kuumaksi kysymykseksi Näyttelijäliiton. Mennään siihen vähän myöhemmin, mutta on pieniä rahoja, joista monet haluavat osalliseksi, on tällainen lyhyt tulkinta tilanteesta. Mutta joka tapauksessa kirjailija kirjoittaa kirjan ja sehän ei saa siitä minkäännäköistä kuukausipalkkaa, vaan kirjailijan palkka on mahdollisesti kustantajan kirjailijalle maksamat ennakkomaksut kirjasta, eikö näin ole? Ja tätä ei ole siis laissa mitenkään säädelty, että jokaisen kirjailijan pitää saada 5 tonnia tai 10 tonnia tai 50 tonnia, vaan se voi olla 500. Aika kovia tai lukuja. Niin, nimenomaan. No niin, aivan. Ei kun ne on hyvin pieniä rahaa, mutta anteeksi, puhu sä, Ville, siitä. Mistä se kirjailija ensiksi saa palkkaa? No, Kirjailijaliitto juuri julkaisi tulotutkimuksen, jonka mukaan kirjailijan tekijäoikeuksista tulevat rojaltitulot ovat romahtaneet. Puhutaan siis 1700 eurosta vuodessa keskimäärin. Se on laskenut noin 25% ja tietokirjailijoiden kohdalla vielä enemmän, että tietokirjailijalla on oikeastaan vielä huonompi tilanne. Tietenkin tilanne on siinä mielessä erilainen, että tietokirjailijoilla suurin osa jäsenistöstä on, no tekee jotain muuta työtä, niin kuin esimerkiksi puheenjohtaja Timo Tossavainen on matematiikan professori. Kaunokirjailijoilla sitten noin keskimäärin, niin kaunokirjailijat pyrkivät elämään itse näillä rojalti- ja apurahatuloilla. Ja tosiaan tämä 1700 euroa tarkoittaa siis sitä, että miten paljon hän saa kirjoittamisesta keskimäärin. Eli kirjat, se tuloutus tulee siitä, että paljon kirjat myy. Sä mainitsit tuon ennakkokäsitteen tuossa aiemmin, niin
kirjailija yleensä saa, riippuen vähän, että minkä tyyppinen kirja on kyseessä, mutta saa jonkunlaisen ennakko, niin kuin taatun ennakkopalkkion kustantajalta, mikä on sitten 200 ja 2000 euron välillä yleensä. Runothan esimerkiksi myyvät tai esseistiikka myy paljon vähemmän kuin vaikka romaanit, niin se on yleensä näissä sitten huomattavasti pienempi. Mutta sitten jos ajattelee niin kuin kokonaiskuvaa, että kuinka paljon kirjailija noin tienaa kaikesta kirjallisuuteen liittyvästä työstä, niin tämäkin me tutkittiin siinä samassa tutkimuksessa ja se on noin 11-12 000 euroa. Ja siinä on siis niin kuin, se on ihan oikeasti se summa, jolla kirjailija elää. Eli kaikki ymmärtää, että noin 1000 euroa kuukaudessa on aika haastava siis tulo, että ei sillä kauhean niin kuin hyvin kyllä elä. Niin, eli jos kirjailija ei ole semmoinen huippumenestyskirjailija ja jos kirjailijan toimeentulo on todella se kirjoittaminen, niin puhutaan hyvin pienistä rahoista. Sen verran vielä poikkean tähän, että tällä hetkellä Suomessa ei oikeastaan enää ole huippumenestyneitä kirjailijoita, että yksikään suomalainen kirjailija ei tienaa paljon työllään, mikä on tietysti ikävää, että toivoisi tietysti, että no niin, siellähän kustantajaedustaja tuli heti kuuntelemaan. Toivoisi tietenkin, että myös kirjailijuudella voisi jotenkin niin kuin taloudellisesti menestyä, mutta Suomessa tällaisia esimerkkejä ei oikein enää ole. Niin mä sanon vielä sellaisille yleisön ja kuulolla olevien ihmisten edustajille, jotka eivät ole itse kustannusmaailmassa hommissa, niin monelle tulee yllätyksenä se, että kirjailija ei välttämättä tosiaan näe yhtään penniä rahaa ennen kuin kirja on ilmestynyt, jos näkee silloinkaan. Eli toisin sanoen esikoiskirjailijat on kerran, tai monetkin tullut kysymään multa, että miten paljon ne saa rahaa, jos ne kirjoittaa käsikirjoituksen siitä ja tästä asiasta. Vastaus on usein, että ei välttämättä yhtään mitään. Ennen kuin se kustannussopimus tehdään, niin ei ole mitään palkkataetta, eikä siis on mahdollista, että kirjailija reppana kirjoittaa käsiksen, jota ei sitten hyväksytä. Silloin hän on todella tehnyt sen ilman mitään, mutta se on eri asia. Me ei oikeastaan mennä siihen, että keitä julkaistaan sen enempää, vaan puhutaan heistä, joita julkaistaan. No, kirjoja on alkanut ilmestyä viime vuosina eri formaateissa johtuen digitalisaatiosta ja kaikesta median kehittymisestä. Ja äänikirjat on alalla nyt niin kuin Suomessa hyvinkin menestyvä juttu. Äänikirjoja kuunnellaan Suomessa tilastollisesti ilmeisesti enemmän kuin monessa muussa paikassa. Enemmän kuin missään. Enemmän kuin missään, niin siis suhteellisesti. Ja sitten sähkökirja on semmoinen formaatti, jonka semmoista valtavaa läpimurtoa on povattu 2000-luvun alusta lähtien, mutta nyt se on ilmeisesti alkanut jossain määrin menestyä. Tietokirja voi olla hyvä sähkökirja luettava. Tietokirjan kuuntelemista mä yleensä en koskaan suosittele. Kaunossa sitten ihmiset tekee vähän niin ja näin. Mutta niin, kerropa tästä viimeisestä käänteestä. Näyttelijäliitto ilmeisesti halusi tulla jaolle näissä kirjastokorvauksissa. Niin, jos avataan vähän sitä lainauskorvauksen käsitettä, eli koska kirja on saatavilla, no nyt puhutaan e-materiaaleista, eli sähköisissä muodoissa lainattavista materiaaleista, niin sen takia on kehitetty tällainen lainauskorvausjärjestelmä, jossa sitten kirjailija saa tavallaan niin kuin niistä lainauksista valtiolta rahaa, jotta se niin kuin kompensoisi sitä menetettyä myyntiä. No nyt Näyttelijäliitto sitten on tullut ulos tämmöisellä julkitulollaan, että he toivoisi tai haluaisivat saada myös tätä korvausta, koska nyt on näissä äänikirjoissa on tietysti myös lukija, mutta ja nyt se on tällä hetkellä, itse asiassa juuri tällä hetkellä, niin tuolla sivistysvaliokunnan käsiteltävänä tämä asia. Kirjailijaliiton näkemyksen mukaan siinä ääneen lukijoiden lainaus
niin kuin korvauksen perusteissa, ei ole tavallaan mitään järkeä, koska siinä ei se ääneenlukija ei menetä mitään siinä, että ne on saatavilla ne äänikirjat. Lisäksi tietenkin asiaa voidaan niin kuin perustella myös siitä, että nyt tämän meidän uuden tulotutkimuksen mukaan tosiaan kirjailijan tulot on, no sanotaan, että kuvataiteilijat ja kirjailijat on kaikista taloudellisesti alhaisinta paarialuokkaa meidän taiteilijoista. Ja se on, ei tietenkään laadullisesti, mutta kirjailijat ja kuvataiteilijat on mielettömässä tulokuopassa ja sen joudun näkemään melkein päivittäin Kirjailijaliiton puheenjohtajana. Se on äärettömän murheellista ja inhottavaa. Mutta nyt tässä on kaksi asiaa. Toinen on se, että kirjailijoiden monen toimeentulo on ylipäänsä todella huono, mutta sitten on se toinen asia, eli että miksi tai onko oikeutettua, että näyttelijät haluaisi sitä siivua siitä lainauskorvauksesta. Mennään tähän jälkimmäiseen problematiikkaan. Eli Kirjailijaliiton aktiivi kirjailija, hyvin tuottelias kirjailija Virpi Hämeenanttila kirjoitti tuossa joku aika sitten sosiaalisessa mediassa niin, että monet tosiaan sanoo, niin kuin hänkin, että hän ei halua, että mitenkään erityisesti näyttelijä lukisi sen hänen tekstinsä, tai että siinä tekstin lukemisessa äänikirjamuotoon tarvitaan näyttelijä, koska hän haluaa, että se luetaan hyvin neutraalisti. Eli itse asiassa vanhana elokuva-aktivistina, kun olen joskus kuunnellut tulkattua, käännettyä elokuvaa, siis sellaista, joka live tulkataan, niin se tulkataan aika monotonisella äänellä. Siinä ei tehdä mitään temppuja, eikä sitä näytellä ollenkaan. No niin, mutta siis mikä ihme tässä nyt oikeuttaisi sitten tähän teoskorvaukseen? No tässä tietenkin voi ajatella niin kuin kahtakin puolta, että tässä on tietenkin tämä esteettinen puoli, johon varmaan Virpi tässä viittaa, että hän todellakin haluaa, että niin kuin itsekin haluaa, että kirjassa, siis se kirja on se itse se teos. Tässä me tavallaan niin kuin päästään myös siihen kysymykseen niin kuin tekijyydestä. Ja nyt Näyttelijäliiton puheenjohtaja Antti Timonen on usein nostanut esiin, että tämä ääneenlukija on myös tekijä. Ja tätä me ei Kirjailijaliitossa hyväksytä ollenkaan, tätä käsitystä, että meille se teos on se kirja ja tekijä on kirjailija ja sitten näyttelijä tai ääneenlukijan työ liittyy tähän niin kuin lähioikeuteen. Se ei ole niin kuin tekijäoikeuden alasta, vaan niin kuin tavallaan esittämistä. Ja näinhän Euroopan unionin tekijäoikeusdirektiivi myös katsoo, että mikäli tästä nyt ei niin kuin tänään sivistysvaliokunta niin kuin päädy meidän esittämälle linjalle, niin sitten täytyy niin kuin alkaa pohtimaan sitten EU-tasolla sen jälkeen. Siis jos tässä olisi todella nyt isoja rahoja jaossa, niin silloinhan voisi ajatella teoriassa niin, että ahaa, okei, näyttelijä saattaa ajatella tuota teoksinkin sitten, että eri lailla voi kun näistä miljardeista voi pienen prosentin heittää jonnekin. Mutta nyt kun puhutaan kirjailijoiden toimeentulosta ja kirjojen tuotosta juuri siltä osin, miten se jakautuu kirjailijalle, niin nämä on niin pieniä rahoja. Nämä on niin kuin todella niin älyttömän pieniä rahoja. Että mulle tulee mieleen aina semmoinen niin kuin tehokkaan dystooppis-finanssikapitalistisen yhteiskunnan paradoksi, että kun ei pystytä käymään järjestelmään kimppuun todella muuttaen sitä, niin pannaan köyhät tappelemaan keskenään, niin siitä tulee aina semmoinen näennäinen olo, että nyt me muututaan rakenteisiin, vaikka loppujen lopuksi mitään ei välttämättä tapahdu. Mutta kirjailijoille tämä on todella musertavaa. Sano siitä vielä, mikä sun käsite on äänikirjasta, mihin se äänikirja sijoittuu. Nimittäin tässä tulee tämä tilanne, mitä Antti Timonen sanoi, että se on ikään kuin semmoinen uusi teos, kun se näyttelijä lukee sen. Kirjailijan mielestä se ei ole uusi teos, se on kirjailijan kirjoittama teos ja se on edelleen kirjailijan teos, vaikka se lukisi kuka. Eli onko tässä nyt tämmöinen tilanne, että tämä
sivistysvaliokunnassa, kun tämä keskustellaan, niin myös tämä kirja pitäisi määritellä uudestaan, eli että äänikirja ei ole mitään muuta kuin se teksti. Niin, jos sivistysvaliokunnassa päädytään semmoiseen tulkintaan, että teoksen käsitys tai käsite muuttuu tästä, niin sehän avaa niin kuin hirveän paljon uusia portteja tekijäoikeuden murtamiselle, että periaatteessa sitten esimerkiksi kansigraafikko voi sanoa, että hänkin on tekijä tässä teoksessa. Ja niitä taittaja voi sanoa, ja jossain vaiheessa varmaan kirjan painajakin alkaa sanomaan niin, että me halutaan pitää kyllä niin kuin kiinni tästä. Että minä olen kustannustoimittaja, mä haluan kanssa heti niin kuin osia enemmän sieltä. Joo. Kyllä. Äänittäjä täällä on paikalla jo. Täällä on kaikki heti odottelemassa. Me ollaan käsi pitkänä siellä rahakirstulla. Kyllä. Joo. No, tämä oli no, mutta mennään vielä siihen muutokseen, mitä kirja-alalla on siis tapahtunut. Eli ennen kustantaja kustansi ja sitten kirjailija niin kuin Otavatalossa ja VSO:llakin tiedettiin Otavalla vielä se vanha kassa tallella, niin kirjailijat tuli sieltä hakemaan kottia, koska piti päästä Boulevardiaan perjantai-iltana, niin sitten jos oli kuuluisa kirjailija, niin sieltä sitten sai jotain Pekka rahaa. Pekka Kajosen listat on varmaan siellä vieläkin tallessa. Että niin, no onko sullakin nyt tällaista, ja olet itsekin savukeitaan kustantajana toiminut monta vuotta, että kun kirjaa kustannetaan, niin jakelet satalappusia kirjailijoille heti painokoneiden käynnistyttyä, vai mistä se raha tulee sinne kustantamolle? No mä oon ihan tyytyväinen, että en ole enää kustantaja, että se olin siis 18 vuotta kirjakustantaja ja 19-vuotiaasta lähtien nykyään noudatan sitä, mitä Pekka Salojärvi kirjoitti teoksessaan. Kirjailija kirjoittaa ja kustantaja kustantaa. Niin mikä se kysymys varsinaisesti oli? Niin miten se kulurakenne on muuttunut, koska myös kirjakauppiaatkin täällä valittaa myös siitä, että ei heillekään siitä äänikirjasta jää yhtään mitään tietenkään. Siis äänikirja ja sähköinen kirja on asioita, joihin ei tarvi kirjakauppiasta ollenkaan. Ne voidaan myydä suoraan sieltä tekijän nettisivulta tai kustantamon nettisivulta tai äänikirjafirman appisivulta. Mutta niin, no, tämän meidän uuden tulotutkimuksen mukaan kirjailija saa noin 50 senttiä kuunnellusta äänikirjasta ja painetusta kirjasta. Aiemmin puhuttiin noin 3 eurosta, nyt 2,5 eurosta. Mä oon itse ajatellut sitä vähän niin, että Norjassa meni nyt, oliko se tämän vuoden puolella vielä, niin joo, anteeksi. Norjassa tuli tämmöinen niin kuin uusi kirjalaki, jonka mukaan esimerkiksi alennuksella ei saa myydä kirjoja ennen kuin muistaakseni, oliko se nyt 1,5 vuotta tai 3/4 vuodesta, en nyt muista tarkkaan, niin jotain tällaista pitäisi Suomeenkin saada. Että tämä, että meillä on myös nämä niin kuin painettujen kirjojen hinnat tavallaan karanneet ihan käsistä niin kuin sillä lailla, että kirjailija tosiaan saa nyt sen 2,5 euroa per painettu kirja keskimäärin, niin se ehkä osittain johtuu siitä, että no ensinnäkin äänikirjat ja e-kirjat on niin kuin tavallaan halpuuttanut niitä hintoja, mutta sitten myös se, että kirjat menee niin kuin alennusmyyntiin todella, todella nopeasti, ja tähän pitäisi pystyä vaikuttamaan. Toi hintakilpailusääntely on nimenomaan katsottu, että se on kulttuurialan etu. Esimerkiksi Ranskassa, tämä on vain esimerkki, tämä ei ole Villen kirja. Tässä on Eeva Kilven kirja, jos ihmiset ovat unohtaneet, mikä on kirja, mä otin yhden tähän esimerkiksi. Niin Ranskassa painetaan tänne taakse hinta, jopa pokkareissa. Siellä on kuuluisat foliosarjat ja sitten siellä on yksi semmoinen pokkarisarja kuin 2 euron pokkarisarja, mistä saa niin kuin Levi-Straussia ja kuuluisia filosofeja, Sartrea ja sun muuta, mutta ne on niin kuin klassikoita, ne on semmoisia ne 2 euron, että niitä on ollut kaupassa iät ja ajat. Ei siihen niin kuin saa lyödä mitään uutuuksia, mutta joka tapauksessa siellä on
todella tarkka tämä sääntö. Ja eikö Britannia ollut menossa johonkin tämmöiseen? Mä muistan, että on ollut puhetta siitä. No ainakin tässä Norjan uudessa, kirjalaissa on tämmöinen kohta. Nyt en muista, mikä Iso-Britanniassa on tilanne, mutta jos nostetaan nyt vielä tämä Iso-Britannia, Norja ja Irlanti esiin siinä mielessä, että tällä hetkellä Suomen hallitus on nostamassa kirjan arvonlisäveroa tai nostamassa kaikkia siis alennettuja arvonlisäkantoja. Eli Suomessa muuttuisi kirjan verotus 10-14%. Se tarkoittaa sitä, että Suomesta tulee Euroopan muistaakseni toiseksi suurin kirjaverottaja. Muistaakseni ainoastaan Tanska on suurempi. Heillä ei ole siis alennettuja ALV-kantoja ollenkaan. Euroopan keskimääräinen kirjan ALV on noin 6% luokkaa ja sitten tosiaan me hypättäisiin sinne 14, mikä on sitten ei pelkästään niin kuin kirja-alaa vahingoittava asia, vaan se alkaa olla myös vähän niin kuin sivistysvaltiona itseään pitävälle Suomelle niin kuin aika niin kuin nologia asia jo, että tuolla kun keskustelen noiden muiden kirjailijaliittojen puheenjohtajien kanssa, niin he on ihan järkyttyneet, että miten Suomi voi ajautua tällaiseen tilanteeseen. Niin, tämä on todella surullinen kysymys. Mä oon itse taistellut kirja-alalla tämän arvonlisäveron alentamisen puolesta pitkään, ja mulla on niin kuin vastannut moni poliittisesti aktiivinen henkilö sillä tavalla, että miksi kirja-ala saa olla joku vapaa matkustaja semmoisella halvemmalla verokannalla ja ja noin. Ja mä oon aina perustellut sen sillä, että ensinnäkin ei tarvi olla mitään itsestäänselvää halvempaa tai perusverokantaa, vaan jokainen on asia aina erikseen. Kirja on ehdottomasti asia, joka tarvitsee yhteiskunnan suojelua. Se ei ole pelkästään kaupallinen asia. Me puhutaan kielen säilyttämisestä, kulttuurin säilyttämisestä. Ja meidän täytyy muistaa, että suomalainen kirjallisuus ei kilpaile pelkästään niin, että paperikirjat kilpailee äänikirjan kanssa, vaan me kilpaillaan todella paljon englanninkielisen kirjan kanssa. Mulla on jatkuvasti asiakkaita tuolla kaupan puolella, jotka pyytää alkukielellä niin kuin englanniksi kirjaa, jossa saattaa olla ensinnäkin alkukielikirja, se ei aina ole edes englanti, se voi olla joku muunkielinen, ja sitten siinä voi olla vaikka joku Agricola-palkittu suomennos, mistä mä en tiedä ollenkaan, onko englannintaja niin hyvä. Mutta niin kun, mä joskus olen sanonut vitsinä, että isoin uhka suomalaiselle kirjallisuudelle on lentokenttien pokkarikaupat. Kohta vyöryy Amazonkin Suomeen, näin uhataan. Kyllä siis toi ulkomainen nettikauppa on meillä aivan valtava uhka. Eli siinä mielessä se suomalaisen kirjan arvonlisäverokanta olisi perusteltu, että ei se mikään viihde arvonlisävero on, vaan se on kulttuurillista työtä. Niin, no nykyään usein sanotaan, että niin kuin kirjallisuus ei kilpaile lukijoista, vaan niin kuin ajankäyttäjistä. Eli totta kai se kilpailee myös sitten kaikkien Netflixien ja muiden kanssa. Mä haluaisin nostaa ehkä tähän keskusteluun vielä esiin sen, että me edustetaan tällaista niin kuin poikkeuksellista kielialuetta. Suurin osa Euroopan kielistä on indoeurooppalaisia ja me edustetaan fennougrista kieltä. Se väkisin, niin kuin virolainen filosofi Valdur Mikita usein nostaa esiin, niin se tekee meistä jollain tavalla vähän poikkeuksellisia, eli meidän niin kuin ajattelutapa on erilainen. Ja musta tuntuu, että me Euroopassa tarvittaisiin sitä suomalaista tai virolaista tai unkarilaista ajattelua sen kaiken indoeurooppalaisen rakenteen lisäksi. Ja tässä kohtaa musta tuntuu, että me ei olla pelkästään vastuussa niin kuin itsellemme, vaan me ollaan vastuussa myös koko Euroopalle siitä, että se on olemassa. Ja Virossa tämä niin kuin tunnetaan hyvin ja ymmärretään, mutta välillä tuntuu, että Suomessa ei aina muisteta, että mistä tässä on kyse. Hei, tämän asian mä haluan ottaa sun kanssa nyt lopuksi esiin. Eli Ville asuu, siis hän on Kirjailijaliiton puheenjohtaja, mutta hän asuu
maassa, joka on PISA-tutkimusten kärjessä, jossa on maailman upeimpia koulujärjestelmiä, eli Virossa. Ja sun lapset on siellä myös, ja näet myös koulua hyvin läheltä sitä kautta, niin siellä luetaan kouluissa. Mä oon nähnyt monia sun päivityksiä, että siellä luetaan kirjoja ja kirjallisuutta. Siitä huolimatta nämä Viron koululaiset, vaikka ne reppanat opiskelee viroksi Viroa joka päivä, he on myös todella taitavia englannin kielessä. Heillä on siis valtavan korkeat PISA-tulokset sielläkin ja muuta. Mutta anyway, kerropas siitä, että Virossa toi viron kielinen lukeminen otetaan hyvin vakavasti. Joo, mun poikani Werner meni vuosi sitten ekalle luokalle virolaisessa maalaiskoulussa. Ja hän sai heti ensimmäisenä semmoisen 30 kirjan listan, että nämä pitäisi nyt lukea. Musta se tuntui aika mahtavalta. Ja kyllähän nyt lukee, hän on siis kaksikielinen, hänen isänsä ja äitinsä ovat molemmat suomalaisia, mutta hän on syntynyt Virossa ja lukee suvereenisti sekä ja kirjoittaa suomea että viroa. Virossa on myös ensimmäisellä luokalla on tämmöinen oppiaine viron kielen lisäksi, joka siis tarkoittaa tätä äidinkielen oppiainetta, niin tämmöinen kuin ettelukeminen, jossa niin kun opettaja lukee oppilaille kirjoja ja sitten tokalla luokalla se muuttuu kirjantus, eli kirjallisuusoppiaineeksi. Se on siis erillinen tästä niin kun eesti kiel oppiaineista. Ja se on kyllä ihan fantastista, että virolaiset lapset tuntevat jo tokalta luokalta lähtien virolaiset klassikkoteokset. No, toivottavasti Suomessakin palataan vielä siihen aikaan. Kirja-alalta katsoen nyt viimeaikaiset kehitykset on ollut myös tosi huonoja, mutta onneksi kirjamessuilla me nähdään paljon sitä hyvää. Täällä paperikirja on voimissa, mutta kiitoksia Ville Hytönen. Kiitos paljon. Kiitos.